Joo, mä tässä kelasin, että mitäs kello nyt on? Varttiin vaille 0. Se on hyvä juttu, että on tälleen vapaa maailma. Ainakin nyt siinä mielessä, että ei ole mikään saatanan poliisi tai kyläpoliisikaan multa tiedustelemassa syytä jollekin kotiintuloajan rikkomiselle. Mitä mä tarkoitan sille, että varmaan jossakin, en tiedä onko niinku Kiinassa tai missä nyt jossakin ihan maissa tai joinakin aikoina on ollut jollakin nuorilla ainakin joku kotiintuloaika tai mikäli curfew. Joskus kello 22 jälkeen ei saisi liikkua ulkona. Siis joo, se on tavallaan ihan hyvä juttu. Että se voi tuoda hyvinkin turvallisuutta lisää. Mutta sehän, että usein mitä turvallisempaa, niin sitä vähemmän vapautta. Siinä on vähän se yksilön vastuu. Ehkä myös sitten pienyhteisön vastuu. Että kun ei ole mitään tällaista curfewta kotiintuloaikaa, niin siinä on se moraalinen vastuu sitten just sitten yksilölle ja yhteisölle, että ei sitten vielä mitään rötöstellä ylimääräisiä rikostella. Ollaan silti sivistyneesti. Tai ehkäpä erityisesti silloin sivistyneesti. Joo. Kyllä niin jos tähän nyt niin joku tulisi jotakin jotain aukopäätä vittu jostain kotiin tuloajasta yhtäkkiä, niin kyllä se pistäisi vituttamaan. Tämmönen jännä juttu, mikä vaan tuli mieleen tässä. Kyllä se silleen, että en tiedä, olisiko musta toteuttaa mitään jotakin semmoista vittumasta väkivaltaisuutta tai sellaista, mutta joo, ei siinä. Tällaista vaan mietitään.